Tässä varmaan nyt ainahan semmoisia puheita puhutaan, että kaikki vesi, mikä sataa ennen juhannusta, menee omaan laariin. No, minä en tiedä, tänä vuonna pitääkö tuonut ihan paikkaansa. Minun mielestä tätä vettä on tullut vähän liikaa hii. Mutta omasta puolestani toivotan kaikki Sootuväen ja kyläläiset ja kaikki vierailijat tervetulleeksi Kipinän päätöspäivän juhlaan. Tässä on tämä tosiaan alkaa semmoisella ohjelmalla, että tervehyssanat lausuu kyläseuran puheenjohtaja Jukka Vähkylä. Annetaan Jukalle puheenvuoro. Kuunnelkaa. Kiitoksia, Pentti. Arvoisat vieraat, kyläläiset, soutajat, toivotan teidät tervetulleeksi 33. kiitosaunan päätöstilaisuuteen. Viimeaikaisten tapahtumien vuoksi soutu jatkuneen vielä pitkään. Kiitos siitä Kyläseudun valtuuston enemmistön toiminnan, mutta vaikka näin kävi kuin kävi, vastustus altaan ja voimalaitoksen rakentamista vastaan vai voimistuu. Esittää PVO kuinka niin sanottuja hyviä suunnitelmia rakentamisen puolesta. Palaisin vielä ajassa hiukan taaksepäin, nimittäin silloisen selvittelytoimikunnan perustamiseen ja miksei Kipinän kyläseura lähtenyt siihen mukaan. Asiahan on sillä, että tämä selvittelytoimikunta perustettiin vain sen vuoksi, että PVO sai tilaisuuden lopata altaan rakentamisen puolesta. Kysymys ei ollut, kannattaako rakentaa vai ei. Vieläkö muistetaan, miten minkä vuoksi silloinen kylätoimikunta ja nykyinen kyläseura on saanut alkunsa? Eli vastustetaan PVO:n suunnitelmaa ja jopa voitettiin vaikuttaa koskiensuojelulain tulkien tekemiseen. Tältä pohjalta eihän kyläseura voi olla mukana suunnittelemassa kyseessä olevaa hanketta. Kyläseurallahan ei ole kuin yksi tavoite olla mukana estämässä altaan ja voimalaitoksen rakentaminen ja olla Ilviseudun tukena vaatimassa palauttaakseen arvokalan Ilveen ja PVO:n rakentaa toimivat kalatiet nousukalan turvaamiseksi. Esittelen vielä kiitokset Talkooväelle ja kaikille, jotka ovat vaikuttaneet tilaisuuden järjestämiseen. Kiitos. Ja sitten seuraa Paavo Tihisen puheenvuoro ja hän on Pudasjärven kunnanhallituksen pitkäaikainen jäsen ja Paavo haluaa puhua sillä tavalla ihan yksityishenkilönä tämän puheen pitää. Kuunnelkaa jälleen. Hyvää iltapäivää, arvoisat Iijokosoutuun osallistujat ja Kipinän yläjuhlaväki. 33. Iijokosoutu saapui hetki sitten tänne Kipinänkosken kuohuille. Me olemme saaneet seurata ammattilaisten erilaisia laskutyylejä, reittivalintoja, jotka olivat ohjelman numeronsa vertaansa vailla. Ja soutajat ja melojat olette viikon joilla viettäneet koskisuojelulain ja vaelluskalojen hengessä. Iltatapahtumissa teillä on ollut siellä monenlaista ohjelmaa. Kun katselin teidän viikon ohjelmaa, niin kiinnitin huomioon tuohon kuressa olevaan iltaan. Siellä on nousukala juttu,
ollut ammattilainen siellä selostamassa ja te varmasti olette nähneet sen, miten ja millä lailla se nousukala saataisiin tulemaan. Kansanedustaja siellä on ollut, joka on varmaan puhunut ja avannut koskien avannut ja nykyistä hallitusohjelmaa koskiensuojelulain ja vesien rakentamisen valossa. Sitten tämä Kipinän kyläseura, se on jälleen kerran tehnyt tämmöisen mittavan työn täällä Kipinän koskella ja on tämä talakohommalla, niin kuin tässä alustaja jo kertoikin, niin tehnyt tätä juttua ja me saamme nauttia niiden erittäin hyvistä tarjoilusta. Ja se kalakeitto, niin se oli kerrassa maukasta. Pohjolan Voima on 60-luvulta alkaen toiminnallaan aiheuttanut Pudasjärven jokien varsilla asuville kuntalaisille epätietoisuutta ja tuskaa tulevaisuudesta. Vuosikymmenten varrella hankkeita on ollut. Ensimmäisenähän oli tuo Siuruan allashanke. Se kesti toistakymmentä vuotta ja kyllä se oli kova isku siuruvalaisille. Sen voi sanoa, että se oli kylän kuolinisku. 10 vuotta oli, ettei sinne saatu minkäänlaisia rahoituksia, ei rakennuslupia eikä mitään. Väki väheni, Ruotsiin muutto oli kova, eikä se ole Siuruan alue kyllä vieläkään siitä selvennyt. No sittenhän on tämä Iijoen keskijuoksu, joka on ollut täällä, oli silloin, kun tämä soutu alun pitäen perustettiin. Se on tälle jokivarrelle tuonut varmaan jo pitkältä aikaväliltä tämmöistä epätietoisuutta. Kollaja ja tämä Kipinän alue, tämä olisi semmoinen kehityskykyinen alue juuri Oulun läheisyydessä ynnä muuta. Mutta kyllä siinä on jonkin verran on, että tänne ei kovin paljon ole tullut rakennuksia. On näitä muutamia nuoria, jotka on uhumanneet, että tulleet tehneet talonsa ja asuvat täällä. Se on ollut kova työ ja tämmöisessä epävarmuudessa kuitenkin, kun näitä sitten odotellaan. Ja nyt toistakymmentä vuotta Pohjolan Voiman työskentely on kulminoitunut yksinomain Kollajan altaaseen. Jos hanke toteutuu, Iijojen lisäksi tuhoutuvat osittain Livo- ja Siuruvanjoki sekä Mertajoki kokonaan. Näiden jokien menetyksiä ei voimayhtiö ole ottanut edes korvausten piiriin pyynnöstä huolimatta. Viime vaalikauden alussa Pohjolan Voiman maakuntahallinnon tuella aloitti voimakkaan loppauksen Kollaja-altaan toteuttamisen puolesta. Kaupungille tuli pyyntö, jossa pyydettiin kaupunkia tekemään allasalueen naturaselvitykset ja perusteluina oli se, että alueet ovat Pudasjärvellä. Saman aikaan nousi myös keskusteluun se, että Kollajan hanke pitää vietä valtuuston päätettäväksi kuluvalla vaalikaudella. Näistä asioista puheenjohtajista silloin keskusteli. Enemmistö oli sillä kannalla, ettei kaupunki lähte tekemään naturaselvityksiä eikä lausuntoa anneta hankkeen eteenpäin viemiseksi. Silloisen valtuuston puheenjohtaja Eero Oinas-Panuma toimi siten, ettei viime vaalikaudella allasasioista käsitellyn keskustelujen jälkeen keskusteltu. Näin saatiin hallitukseen ja valtuustoon työrauha ja hoidettiin kunnan taloutta kuntoon. Tämä vaalikausi alkoi vuonna 2013 alusta. Eikä kulunut montakaan kuukautta, kun alkoi näkyä ja kuulua, että Kollajan loppareiden ääntä kuunneltiin. Kaupunginhallitus perusti työryhmän neuvottelemaan Pohjolan Vesivoiman kanssa Kollajan altaaseen johtavista tavoitteista. Hallitukseen asia tuotiin maaliskuussa 2015. Äänestyksen tulos 6 oli vastaan rakentamista ja 4 puolesta 1 tyhjää. Mutta valtuuston käsittely tuli maaliskuun puolivälissä. Ja äänestystuloksen, joka varmaan teistä jokainen muistaa, 18 ja 17. Tällä hetkellä kaupungin hallituksessa on enemmistö Kollajan ja jokien puolustajia. Tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että mikään Pohjolan Voiman jokirakentamisen tähtävät esitykset eivät tule tällä vaalikaudella etenemään hallituksessa, koska niitä tarkastellaan erittäin kriittisesti. Esimerkkinä meillä on jo muutama päätös. Tulvansuojeluohjelma, joka on
koko valtakunnan ohjelma maa- ja metsätalousministeriön rahoittajana rahoittavaa tuotiin meille päätettäväksi. Siinä oli Kollaja allas, ja se olisi pitänyt ruveta tekemään tulvansuojelu oletetun Kollaja-altaan vuoksi. Tämä ei mennyt kunnanhallituksessa läpi. Toinen asia, Iijoki visio. Se on maakuntaliitto, ELY ja yliopisto, ja tietenkin rahoittajana on taas metsä- ja maatalousministeri. Ja niin sama tilanne. Siellä oli Kollaja allas mukana, ja sitä ei hyväksynyt, mutta tämä on erittäin tärkeä asia, tämä Iijoki visio, ja sitä tällä hetkellä viedään eteenpäin, mutta yritetään toimia, että Pohjolan voima siellä ei ole mukana eikä ohjaamassa niitä tehtohommia. Nyt jos me ajatellaan, mitä Iijoki soutu on saanut aikaan, silloin jo isoja merkityksiä on, keskijuoksu on säilynyt vapaana. Kuntalaisten ja päättäjien asenteet ovat muuttuneet Kollaja-asiassa 80-luvulta valtavasti. Esimerkiksi silloin valtuuston äänestystulos oli 27-8. Iijoen keskijuoksusta, siinähän oli myös Kollaja mukana. Ajatellaanpa sitä, että nyt tuo tulos on 18-17 ja silloin 27-8. Täällä mukana meillä on yksi sen ajan valtuutettuja, joka oli tuossa kahdeksan joukossa. Eli Kokko Martti. Martti on tässä kyllä talakouporukassa pyörinyt. Anteeksi. Minä en ole niin tarkkaan katsonut, että olisi. Minä en silloin ollut äänestämässä. Olin liikuntalautakunnan puheenjohtaja, niin en saanut äänestää. Niin semmoista. Mutta sitten tätä tulevaisuutta, kun ajatellaan eteenpäin. Iijoki-soutu on edelleenkin Kollajan puolustuksen tärkein ja näkyvin osa. Sillä saadaan vuosittain näkyvyyttä ja sillä on valtakunnallisesti kaikki osaaminen käytettävissä vesistöjen kunnostuksista, nousukalaa ynnä muita asioita. Kyllä siinä on luonnonsuojeluyhdistyksellä, Perhokalastiellä, Kipinän kyläseudulla ja jokien jakokunnilla kovaa työ. Ja tietenkin meillä on yksi henkilö, joka kaikki asiat ottaa selvyyden ja tuo meille tiedoksi. Eli Pirkko-Liisa on ykkösihminen näitä meidän asioita hoitaa täällä paikan päällä. Lopuksi voin sanoa, mulla tuli tuossa mieleen yhdet laulun sanat. Jussi Raittinenhän teki silloin, jos muistatte, semmoisen laulun, että samassa venneessä ollaan ja osaa soutaa ja osaa vähän melalla avittaa. Nythän tilanne varmaan on se, että te soutajat ja Iijokin soutu soutaa edelleen. Mutta jos me tuolta kunnanhallituksesta sitten yritettäisiin pikkasen niin melalla avittaa, niin tällä yhteistyöllä me toivottavasti saamme sitten tulevaa näkyvyyttä. Ja rohkenen nyt sanoa näin, että kun mä tässä sanon, että Kollaja kestää, niin kun mä nostan käden ylös, niin huuetaan porukalla, että Kollaja kestää. Ja kiitoksia. Täällä ei varmaan ole yhtä henkilöä semmoista, joka ei tunne Paavo Tihistä. Kaikki me hänet tunnemme. Seuraavana sitten minä täällä jo näenkin Eero Oinas-Panuman, joka tulee pitämään seuraavan puheen. Ja hänellä on varmaan asiaa sitten ainakin tuosta perhokalastuksen SM-kisosta, jotka pidetään, jos minä oikein kuulin, niin tämän vuoden elokuussa. Eero tulee tarkentamaan tämän tiedon. Kuunnelkaahan taas. Hyvät ystävät ja hyvät soutajat, ensinnäkin parhaimmat onnittelut niille upeille veneilijöille, jotka olette sieltä Saijasta lähtien tänne Kipinään soutaneet ja vieneet hyvää asiaa eteenpäin. Ja monia on joukossa, jotka ovat olleet koko tämän soutohistorian ajan mukana ja tiedämme, että se asia, minkä puolesta souletaan, niin ei ole tänä päivänä missään muodossa vanhentunut. Haluan tässä tilaisuudessa
tuoda teille terveisen meidän tästä yhteisestä toimijasta, mikä tällä alueella toimii, eli Alakollajan osakaskunta, kalastuskunta entinen, jonka toiminnassa olen mukana. Ja tämän kautta tulee sillä tavalla merkittäviä uutisia meidän tälle alueelle, että tänä päivänä saamme julkistaa sen tiedon, että Suomen vapaa-ajankalastajien liitto on valinnut Kipinän alueen Perho SM-kilpailujen pitopaikaksi. Ne pidetään 28. ja 29. päivä elokuuta. Tämä on, sanotaanko, tällä areenalla merkittävimpiä tapahtumia, mitä maassa on, ja sinne valikoituu karsintojen jälkeen 40 parasta, Suomen parasta perhokalastajaa, ja me Alakollajan osakaskuntana, Punaisen luonnonsuojeluyhdistys myös mukana, niin olemme tällaisissa järjestelyissä mukana. Minusta tästä tilaisuudesta meidän täytyy tehdä julkisuuteen päin vähintäänkin tämän Ilkisolun kaltainen tilaisuus, ja olemme yhdessä ideoineet, millä tavalla sitä viemme eteenpäin. Kisakeskuksena tulee olemaan Kipinän koulu, ja olemme nimenneet tämän perhokilpailun Kollajan Perho SM 2015. Halusimme tähän perhokalastuskilpailuun tämän Kollaja-nimen ehdottomasti mukaan sen takia, että meille, jotka täällä elämme, niin Kollajahan on meidän tämä emäkylä. Siihen kuuluu kaikki Kipinät, Panumat, Levoojat, Kollajaniemet ja niin edelleen. Se on Pudasjärven historian vanhimpia kyliä. Ja jos olette seuranneet tätä Kollaja-keskustelua, niin olette saaneet lukia PVO:n esitteistä, että Kollajalla on vain 2 metsästysmajaa ja 3 vapaa-ajan asuntoa. Me tilasimme maarekisteristä Alakollajan osakasluettelon. Siellä on 850 nimeä, se on 16 eliuskaa pitkä, ja näillä kaikilla nimillä, jotka siellä ovat, niin on osuus yhteisiin vesialueisiin. Ja tämä yhteinen Alakollajan osakaskunnan yhteinen vesialuehan alkaa sieltä Livon niskalta ja menee tuonne Haapakosken voimalaitoksen alapuolelle Hirvelään asti. Ja silloin se, missä te tänä päivänä soutitte, niin te soutitte meidän yhteisillä vesialueilla. Ja jos joku tämän jälkeen vielä uskaltaa epäillä, että kumpi on oikeassa, se joka väittää, että siellä ei ole kuin 2 metästysmajaa ja 3 vapaa-ajan asuntoa, ja meillä on osakasluettelo maarekisterissä 850 nimeä, jotka ovat vesialueen haltijoita, niin arvelen, että me olemme tässä vahvasti oikeassa. Ja se, että me haluamme tällä tilaisuudella, mikä tulee silloin tämä SM-kilpailu, niin nostattaa sitä henkeä, että me täällä asumme, elämme ja kehitämme tätä seutua. Kipinän koulualue tulee olemaan silloin tämä tapahtumakeskus, jonne teemme siihen liittyvän näyttelyitä ja muita tapahtumia, millä tavalla se menee. Me täällä IOilla olemme saaneet elää sillä tavalla rauhallista aikaa, että meillä on kuitenkin koskiensuojelulaki takana. Mutta tätä kohtaan olevat paineet on ollut nyt meidän näkyvissä. Uskon, että tähän koskiensuojelulakiin ei tulla ainakaan tämän Sipilän hallituksen aikana puuttumaan. Toivon, että olen asiassa oikeassa. Mutta sen sijaan olen pannut merkille siitä hallitusohjelmasta sen, että siellä on toistettu ehkä painokkaammin kuin aikaisemmin, että nämä nousukalojen nousumahdollisuudet pitää saada tehtyä. Ja se, mitä me haluamme puolustaa, niin tätä Iijokea, niin me voimme sanoa, että siinäkään me emme ole sillä tavalla yksin, koska valtioneuvostohan on määritellyt Iijoen yhdeksi maamme tärkeimmistä vesistöistä, jonnekka pitäisi nousukalan nousumahdollisuus tehdä. Sen eteen on tehty tavattoman paljon töitä, suunnitelmat ovat aika valmiina, ja PVO joutaa kyllä ne portaat sinne maksamaan. Mutta tähän nousukala-asiaan, niin minä haluaisin, että me täällä yhdessä vielä sitä sillä tavalla tätä keskustelua entistä enemmän laajentaisimme.
että erittäin olennainen osa tätä nousukalan kutualueita ja muita niin sijaitsee Iijokeen yhtyvässä Livojoessa. Ja me tiedämme, että jos tämä allas rakentuisi, niin Livojoen yhteys Iijokeen päättyisi totaalisesti. Ja se on täyden mahdoton menetys sille jokivarrelle, niin kuin se olisi meille Iijokivarrellekin. Ja minä esittäisin harkittavaksi täällä soutuväelle, että olisiko aiheellista meidän ensi kesänä laajentaa tätä soututapahtumaa sillä tavalla, että kutsuisimme tähän soutuun mukaan Livojokivarren asukkaat. Siellä on erittäin väkeviä kyliä, siellä on paljon ihmisiä tuon Livojokivarren alueella. Se kuuluu, on kuulunut isojaon aikana Kollajan kylän koko Livojokivarsi. Ja olisi se upeaa, jos Livojokivarren kylät, sen vaikutusalueella olevat ihmiset ja Livojoesta huolta kantavat ihmiset lähtisivät laskemaan Livojokea pitkin ja yhtyisivät tuossa Livonhaarassa. Ja sitten pitäisimme livolaisten ja iijokelaisten yhteisen päätöstilaisuuden täällä Kipinässä. Me Alakollajan osakaskuntana tai kalastuskuntana kyllä voimme tässä asiassa toimia haasteellisesti ja me voimme haastaa tämän Livojokivarren osakaskunnat tähän yhteiseen mitteloon mukaan, koska he ovat tässä yhtä suuria menettäjiä kuin me Iijokivartiset, jos tämä allaspeikko toteutuisi. Näillä eväillä oikein hyvää päivänjatkoa teille ja tervetuloa sitten seurailemaan tätä huippujännittävää SM-kilpailua, mikä täällä Kipinän alueella järjestetään 28. ja 29. päivä elokuuta. Ja me olemme saaneet tänne mukaan myös Suomen Vapaa-ajankalastajaliiton puheenjohtaja Ilkka Pirisen. Hän on näistä asioista pitkälle vastuussa ja niin kuin tiedämme, että se mitä ikävää saatiin aikaan sillä typerällä päätöksellä valtuustossa, niin oli se, että me menetimme maailmanmestaruuskilpailut, jotka olisivat 2 vuoden kuluttua täällä olleet. Ja nyt on nämä SM-kilpailut täältä. Karsittavat ihmiset tulevat sitten osallistumaan Suomen edustajallisessa maailmanmestaruuskilpailussa, jotka ilmeisesti ovat Iijoen sijasta Kroatiassa. Oikein hyvää kesänjatkoa teille ja kiitoksia tästä puheenvuorosta. Nähdään sitten elokuussa täällä Kipinän koululla kalastuksen merkeissä. Ilkka näyttää tivässä tuossa naamaa, että tekevät mikään viestiä. Tääpä kun näyttää tivässä. Pirinen Ilkka. Mä en oo soutajia, ne on se noin vapaa-ajan kalastajan liito. Mä olen Suomen keskusjärjestelmä. Esi-edin. Olispa lyhyesti sanoa. Joo, perhokalastajia. Olisit käyttänyt jonkun pienen puheenvuoron jo. Vapaa-ajan kalastaja. Se vaan Eero mulle sanoi, että käy esiin tänne. Niin, tuossa Eero puhui tuosta Alakollajan kalastuskunnasta, niin mullakin on hirveän tärkeä tehtävä siellä. Muistaakseni varamies oli joku, niin taisi olla. Seuraavana tässä nyt on kuitenkin puheenvuoro, annetaan Pirkko-Liisa Luhdalle. Ja minä en kyllä nyt ole ihan varma, että Pirkko esittelee, onkohan tänä päivänä tässä sovussa ollut
soutupäällikkönä vai ei? Varmaan kuullaan kohta. Kuunnelkaa. Hyvä soutuperhe ja sen vanhat soutajat, vanhat jäsenet ja uudet jäsenet ja hyvä Kollajan kyläyhteisö. Aina kysytään, kun tänne pääsee, että kuinka soutu on mennyt, niin sanotaan kaikille yhteisesti, että soutu on mennyt kaikista odotuksista huolimatta erittäin hyvin. Meillä oli hiukan kutinaa vatsan pohjassa sen takia, että koskaan soudun aikana ei ole ollut näin paljon vettä. No, sehän nyt on selvä toisaalta, että tämmöinen vesimäärä tasoittaa koskia, mutta se, että kun normaalisti siellä ollaan soraikolla ja pikkukivillä kiinni, niin nyt ne pikkufiiatin kokoiset lohkareet, niin ne oli viittavaille veden alla tai veden alla ja ne oli siellä vaaran paikkana. Mutta kaikista selvittiin ja selvittiin vielä tästä viimeisestäkin koskesta kuivin jalan. Erittäin hieno. Viime vuonnahan joku sanoi, että oli huhu, että viime vuonna olisi ollut viimeinen Niijokin soutu, mutta täällä sitä nyt sitten taas ollaan. Tässä on viimeinen vuosi on ollut hyvin mielenkiintoinen, muun muassa niin kuin tässä Eero otti esille tämän kunnanvaltuuston äänestyspäätöksen, josta me valitettiin yhdessä kyllä seurankin kanssa ja paikallisten perhokalastajien kanssa valitettiin siitä hallinto-oikeuteen siitä päätöksestä. Hallinto-oikeus sanoi, että eipä tästä nyt oikeastaan voi valittaa tästä valtuuston päätöksestä, koska hallinto-oikeudesta tuli päätös, että tällä kunnan valtuuston lausunnolla ei ole mitään sitovaa merkitystä asian vaatimien jatkotoimenpiteiden kannalta. Eli so what, sen voi unohtaa, että vaikka Pohjolan voima siihen tukeutuukin, niin asialla nyt ei ole itse asiassa mitään merkitystä, niin kuin ei olekaan. Nyt mä kerron pikkusen terveisiä tuolta Ylävirralta. Vihreiden uusi kansanedustaja Hanna Halmeenpää, perheinen oli pari päivää. Täällä lähtivät tänä aamuna seuraavaan tapahtumaan ja lähettivät äärimmäisen lämpimät terveiset tälle soudulle. Ja näyttää siltä, että niistä tuli vakio Iijoen kävijöitä. Hän ovat Hanna Halmeenpää ja Pro Hanhikivi ovat tehneet saman aikaa työtä, kun me ollaan tehty nyt tämän uuden viimeisimmän Kollaja-hankkeen kanssa, eli 2007 lähtien jatkuvasti töitä. Ja sen suhteen ihan tulevat viikot tulee näyttämään, että mitä asian kanssa tapahtuu. Viime hallituskausilla, niin silloin kun Kollaja Yva alkoi, niin voimayhtiöhän sanoi, että he lähti viemään tätä Yvaa eteenpäin sen takia, että kun hallitusohjelma heitä velvoittaa. Niin eiköhän me nyt toivota, että kun hallitusohjelma velvoittaa nyt kalatiestrategian toteuttamiseen, niin toivottaisiin, että voimayhtiö nyt kokoaisi selkärankansa ja olisi yhtä ryhdikkäästi toteuttamassa kalatiestrategiaa ja alkaisivat korjata niitä 5-60 vuotta vanhoja virheitä vaelluskalojen osalta, Iijoillakin ja muillakin joilla. Ja ryhtyisivät yhtä reippaasti kuin he ajaa tätä laitonta hanketta, niin ryhtyisivät toteuttamaan hallitusohjelmaa ja kalatiestrategiaa ja laittaisivat vanhentuneen velvoitepäätöksen oikeuteen niin, että he ottaisivat vastuun siitä, että velvoite on tutkimusten mukaan 5-7 kertaa liian pieni, että se pistettäisiin ajan tasalle, koska mitään muuta toimivaa konseptia Iijoen kalateiden saamiseksi ei ole. Sitten meillä on ollut tapana, että me pyydetään aina joku soudussa enemmän tai vähemmän mukana ollut joku henkilö, joku soutaja tai meloja kertomaan tänne tuntemuksiaan, joko kertomaan valitukset tai jotain positiivista soudusta, jos sellaista sattuu olemaan. Meillä on täällä ollut ei tosin ole Iijokisia, mutta tuolta rakentamattomalta Kiiminkijoelta eräs erittäin positiivinen henkilö mukana ja Takalon Jukka voisi tulla kertomaan melojen tuntemukset soudusta. Joo. Mitä sitten?
sitten? Mitäs meillä? Niin, sittenhän meillä oli tosiaan lohitutkija Panu Ore oli tuolla Kurenkylän juhlassa. Oli kertomassa tästä Iijoen vaelluskalojen palautushankkeesta. Ja minusta se on tosi hieno juttu tässä nyt, että meillä on kyläyhdistys ja perhokalasta, että luonnonsuojeluyhdistys, kaikki puhaltaa samaan hiileen tämän Kipinän Kollajan kylän kokonaisuuden eteen ja tämän asian eteen. Minusta se on niin kuin tosi hieno asia, että ja itse asiassa ja poromiehet, me ollaan samassa leirissä. Ja tietysti kaikki soutajat. Niin, tässä vaiheessa nyt mä muistutan kaikkia soutajia, melodia. Hakekaa hukkuneita tavaroita tuosta asuntovaunun edestä. Jos te mietitte, että onko teillä hävinnyt, niitä on yritetty tuolta matkan varrelta kerätä hukkuneita tavaroita, niin hakekaa ihmeessä. Sieltä ettei niitä me tarvitse mun säilyttää vuotta ja kysyä, että niin uupuuko tämmöistä tai tämmöistä. No niin, tervetuloa Jukka. Ahaa, 2 sekuntia vielä. Ja aika uskomaton juttu oli, että näin hirvittävän sateisen kesän jälkeen tämä viikko on ollut toistaiseksi kesän paras viikko ja vielä tännekin kerkisi tulla auringonpaiste. Lämpimät kiitokset kyläseuralle ja kaikille osallistujille. Tervetuloa ehdottomasti ensi kesänä uudelleen ja viekää viestiä eteenpäin. Hyvää päivää Suomen kansa. Mä tulin tuonne valoon, että näkyy kunnolla, kun mun poppari, niin täytyy näkyä. Ja tämä, se oli aasisilta, koska tämä IOE-asia on ihan samanlainen kuin kaikki muutkin nämä asiat, että jos haluaa, että niille tapahtuu jotakin, niin täytyy näkyä. Jos ei näy, niin sitten sitä ei tapahdu. Maailmanmeno on mennyt semmoiseksi, että pitää aina, jos on haluaa jotakin, niin joutuu huutamaan sen perään vähän. Muuten sitä asiaa ei ole niin paljon olemassa. Mä oon itse Martinniemestä tullut tänne ja meillä on kanssa siellä vähän pienimuotoisempia kiistoja ollut. Mutta tämä kappale, mä oon siis lauluntekijä. Ja oon tehnyt tämän laulun joskus vuonna 2009. Ja eiköpä mun piti puhua Melonasta eikä tästä biisistä. Mahtava olla melomassa. Mulla on itse sattumalta kitaran mukana, että mä nyt oon täällä ihan lomamelojana, mutta mä tulin suoraan keikalta tuossa keskiviikkoilta yöllä Siirarantaan ja siellä oli vielä 1:30 aikaa yöllä nuotio päällä ja heti sain lämpimän vastaanoton nestemäisenäkin myös. Ollut tosi mahtava meloa ja ollut mahtava semmoista semmoinen yhteisöllisyys, mitä on tuolla Melontaporukassa ja sitten täällä teillä kylällä täällä, niin se on just sitä, mikä on sitä tai tulevaisuuden voimaa. Että jos on yhdessä porukalla on jotakin mieltä, niin silloin herrat jää kakkoseksi. Koska ne herrat on, jos te annatte tukea ne herroille, niin herrat voivat olla herroja. Joten päättäkää te, ketkä niitä herroja on. No, nyt mä soitan tämän kappaleen, minkä mä oon tehnyt 2009, vaikka en silloin ollut IOE tuolla Kollajalla koskaan käynytkään. Nyt mä oon käynyt tänään. Mun voimalaitoskokemukset liittyy Kuusamon Kuusinkijokeen ja niihin mulla on isä sieltä kotoisin. Lapsena näin painajaisia, missä Oulankajoen rantaa oli tullut kerrostaloja. No, tämä on kuitenkin kappale, jossa olen pohtinut semmoista mahdollisuutta, kun tuolla Etelänmaissa on kaikenlaisia itsemurhapommittajia ja terroristeja, että voiko täällä Suomessa olla jotakin asioita, jotka saisi ihmiset yltymään semmoisiin niin voimatoimiin. Tässä niin mietitään sitä asiaa tässä biisissä. Sitten mä oon kuullut lapsesta asti Jokivarressa aina semmoisen juttu, että nuo voimalaitokset pitäisi räjäyttää. Niin tässä sitten nyt mietitään tässä kappaleessa sitä. Ularikka, sinä osasit rakastaa meidän jokea ja parempaa maailmaa. Olit kauniimpi kuin kukka Tuomessa. Lain suojaton kuin suo Suomessa.
Sinä lähdit ja minä tänne jäin. Tulen pitoon, enkä selvin päin. Kykene edes enää nukkumaan. Minä kaipaan miskollajaa. Jätä kotisi ja muuta kaupunkiin. Tule metsästä ja tutustu ihmisiin. Viimeinen valo sammuttakoon. Ne, jotka jää, ne ammuttakoon. Asun täällä kaiken keskellä. Hyvät simat on harrin leskellä. Niitä saunan jälkeen kun mä maistelen. Tiedän, että loppuun asti taistelemme. Mun kotini on suota korvessa. Vaikka poliitikko totuuden torvessa. Sähkön tuotantoa tahtoo teostaa. Tukiryhmä helvetillä piilosta. Jätä kotisi ja muuta kaupunkiin. Tule metsästä ja tutustu ihmisiin. Viimeinen valo sammuttakoon. Ne, jotka jää, ne ammuttakoon. Ularikka, minä sinua rakastin. Nyt käskystäsi henkeeni kannankin. Kun mä asettelen patoon patruunaa. Sitä, jonka Anders mopon tankkiin tuunaa. Se on sama kuin suojelis lastansa. Kuin poika, joka pelasti kansansa. Herran puhet on kertaalle syötyä. Etsivät vain pelkkää hyötyä. Jätä kotisi ja muuta kaupunkiin. Tule metsästä ja tutustu ihmisiin. Viimeinen valo sammuttakoon. Ne, jotka jää, ne ammuttakoon. Ularikka, sinä osasit rakastaa meidän jokea ja parempaa maailmaa. Olit kauniimpi kuin kukka Tuomessa, lain suojaton kuin suo Suomessa. Ylkäät ylös. Kiitoksia, maanasukkaat. Ja se oli minun puheenvuoroni, nyt jatketaan juhlia ja pitäkää joesta huolta. Lupaan tulla uudestaan. Mennäs unohtua yksi tärkeä asia, mikä vuosittain täällä on jaettu tuota, niin meillähän Eijoki-Soudun parissa on toiminut tämmöinen ahtikerho, ja johonka pääsee osalliseksi vain uppoamalla joko veneen kanssa tai kanootissa tai kajakissa, kastumalla siis kunnolla. Ja tuota, tähän Jukan lauluun liittyen me katsottiin eilen kansainvälisesti palkittu dokumentti, joka tuotiin Jasper Pähkönen toisen Amerikasta viime vuonna Suomen. Semmoinen Damnation, joka kertoo niistä 70 000 padosta, jota Amerikan jokiin on tehty. Ja siitä, miten niitä on lähdetty purkamaan. Ja tämä dokumentti me järjestetään tuota, niin sen näytöstilaisuus, elokuvan näytös tässä tuota, niin syksyn aikana Pudasjärvellä. Se on tosi hieno, mielenkiintoinen ja kertoo virtavesien tilasta erittäin hyvin. Samat asiat pätee Suomessakin. Mutta sitten ahtikerhon jäsenkirjojen jakotilaisuus. Minä toivotan tänne tervetulleeksi
Terttu Pietilänahon, Mika Seppäsen, Leena Haanelan ja Maria Haanelan. Terttu Pietilänahon Ahtikerhon jäsenkirja on jäänyt jakamatta takavuosina, joka oikeastaan tuli nyt vasta esille. Tervetuloa seuraan. Kiitos. Onko sulla itselläkin tämä? No niin. Tervetuloa päivittäjä. Hieno on. Kunnia asia. Nyt sitten vielä on soutajien puheenvuoro yksi jäljellä. Ainakin Ilkka Pilinen, hän on perhokalastaja ja haluaa sanoa muutaman sanan. Mutta tuossa ennen kuin Ilkka Pilinen alkaa puhumaan, niin Eero Räisänen oli huolissa, että ennen kuin hän alkaa runoja lausumaan, niin saattaa osa lähteä. Äläkää ihmeestä kukaan lähtikö ennen runojen lausuntaa. Eero, vanha riimittelijä ja kylätaiteilija, niin minä lupasin, että kukaan ei lähde kävelemään ennen kuin runo alkaa kuulumaan. No niin, ole hyvä. No niin, minä olen tosiaan Ilkka Pirinen. Pikkusen ylensi minua tuo Eero. Eero, mä nyt sentään ole ihan liiton puheenjohtaja, että mä oon liitossa olevan perhokalastusjaoksen puheenjohtajana ollut 10 vuotta jo. Asun tuossa Vasaamonjärven rannalla, eli mulla on 30 kilsaa tänne matkaa kotua. Tuttu paikka, kakarana kalastanut tässä. Työaikana tein semmosiakin reissuja, että ajoin polkupyörällä, mä olin Nokialla silloin töissä. Aloin polkupyörällä Nokialle aamulla töihin, hyppäsin pyörän kanssa sitten työpäivän jälkeen bussiin, Kipinän risteykseen ja sen jälkeen sitten tänne yöksi Kallaan ja aamulla sama reissu. Se on niitä ainoita aamuja, kun mä oon joutunut kahvia juomaan. Mä en tykkää kahvista. Kahvi pitää silloin ainakin herreillä. No, varmasti moni nyt ihmettelee, että miksi me järjestämme kuitenkin perhokalastuksen SM-kisat täällä, kun hylkäsimme MM-kisojen järjestämisen Pudasjärvellä. Siihen varmasti kaikki ei ole siihen hylkäämiseen saanut sitä kunnon perustetta selville. Meillähän oli yhteistyö Pudasjärven kaupungin kanssa MM-kisojen järjestämiseksi. Ja ei me voida tämmöisenä kalastusjärjestönä, vapaa-ajan kalastusjärjestönä, voida tehdä yhteistyötä semmoisen instanssin kanssa, joka on valmis hävittämään Komeaa-koskea. Komeaa-koskea, vesiluontoa ja vielä tietysti henkilökohtaisesti mulla on tässä taustalla myös paikallisten asukkaiden ongelmat sitten, mitä siitä heille seuraa. Mutta tuohan on se peruste. Nyt me emme tee yhteistyötä Pudasjärven kaupungin kanssa. Me teemme yhteistyötä Alakollajan kalastuskunnan kanssa, osakaskunnan kanssa ja Pudasjärven luonnonsuojeluväen kanssa. Sekä kuusamolaisten, taivalkoskisten, pudasjärvisten, oululaisten perhokalastusseurojen kanssa tämän kisan järjestämiseksi. Tämä on ihan erilainen asia ja me tällä ihan raakasti nyt tuemme tätä. Minä en ole poliittinen eläin missään nimessä, mutta luonnonsuojeluasioissa kyllä mua nyppii tämmöiset asiat. Kollajan rakentamiset, mitä muuta voi, ja on menossa vuotokset ynnä muut tuolla
tuolla muualla. Jos teitä jotakuta nyt kiinnostaa auttaa meitä sen tapahtuman järjestämiseen, niin Eero Oinas-Panuman kautta varmasti voitte ilmoittautua mukaan. Tarvitsemme valvojia. Meillä on 40 kilpailijaa, osa heistä kalastaa vuorotellen tämän kahden päivän aikana täällä. Tai siis kaikki kalastavat täällä sen kahden päivän aikana, myös Panumajärvellä. Mulla ei muuta nyt oo. Mun kaveri tuolla, toi Reiniharju Simo, on vissiin aina osallistunut suurin piirtein tähän soutuun. Ootko näin joka vuosi, Simo, ollut mukana? Ei sentään. Mutta olin soutanut tuossa, mä Simolle sanoin, että uskaltaisin, kun mä luvata, että ensi vuonna mä oon mukana. Uskallanko? No joo. Mä tuun soutamaan kanssa. Mulla ei ole kuitenkaan pitkä matka tulla tuosta. Kiitoksia. Ja nyt sitten pääsee Eero Räisänen, runoilija, riimittelijä. Tästä riimittelystä minä en muista mitään muuta kuin silloin aikoinaan 50-luvulla, kun muuhan selosti ja selosti, että Mikko Hakulinen, kun ei vielä näkynyt, niin kello käy, mutta Hakulista ei näy. Erottaa vesiryypyt tässä. Kukaan muu ei ole ottanut vielä tähän mennessä. Ja nyt alkaa tulla mä runoja. Pari kappaletta ja Eero itse sanoo niin otsikot ja kuunnelkaahan taas. No niin, tervehdys hyvä yleisö ja soutuystävät ja kaikki. Pentti jotakin puhui siitä, että ei ole yleisöä. Runoilijalle tai runolausijalle ei ole ikinä ollut minulla tilaisuuksessa näin paljon yleisöä, että tässähän taitaa sen yleisö ehtää ruveta vapisen. Ja mitä mä, jos minä Lauri Viitalla olisi kaunis runo, joka kertoo joesta, ja olisikohan se, jos minä muistan, niin ellei muista sitä, niin tartutaan tähän paperiin sitten oma runo. Ja Lauri Viitan joki. Se virtaa siinä edelleen, se joki alla kumpareen. Ja poika nuija onkineen kuin ennen, kauramaan ja pellon laitaa kipittää. Sen rantaan savi saappaissaan ja pelto höyryää. Ja kukat kullan keltaiset, ne jäävät niin kuin askeleet. Tuon soman varvas viisikon ja pienen kantapään. Ja musta, vallaton, se on, jos musta on, on musti nimeltään. Voi, että muistan kivenkin, sen jolle tuttu kinttu tie, nyt toista kiiskimiestä vie. Kuin lahnain lahna kyljellään, se kyytii evin väkevin. Se paasi pilttiää, vaikka vihreätä vitaalien ne melat, mutta mitäs tuo, kun joki verkkaan vaeltaa ja unta luo, ja merivallan rannat on, ja valas totta on. Se virtaa siinä edelleen se joki, vaikka taivaaseen, ja edelleen, ei takerru se joutaviin. Ei uuvu patoon turpiiniin, ei tietämisen raiteisiin, vaan vaeltaa. Ja poika ruokkii kiiskejään ja matkustaa. Hän kulkee, kunnes pysähtyy. Katsoo taakse, toteaa, ei liiku kauramaa. Ja sitten palaan vanhaan historiaan. Tämä runo kirjoitettu 20.11.85 ja siitä lienee aikaa 30 vuotta, että tässä välillä on jo tuntunut, että voimatkin uupuu tässä taistelussa. Ja Pohjolan voima, kun päivittää melkein joka päivä noita hommia, niin jos päivitetään 30 vuoden
jälkeen tämä runo Kollajan kauppiaat. Niin raskaasti huokaa kipinän koski, niin monella rannoilla skyyneltyy poski. Niin kylmä on piha ja voimaton viha. He raatelis rantasi rakkaan, laineiden laulun. Seinälleen suutelis Juudaksen taulun. Vain sanan he antoi, katetta vailla. Väki kurja kerjuri omilla koskilla vainioilla. Haaskaksi heittivät Kollajan kansan. Viimeinen loukkuko, tappava ansa. Rauhassa rannoilla hautasi haaveet. Ihmiset mykkinä, hiljaa kuin aaveet. Te loitte toiveemme isien työt. Yllemme laskitte tuskan ja yön. Näin ihminen ihmistä sutena syö. Kurjaken sielunsa kunnian myö. Kuka on isäntä? Kuka lie renki? Hallaa luvassa. Hyinen on henki. Kolla ja kipinä niemelle saakka. Katko kahleesi. Kerran vielä yltäsi ravista taakka. Vielä on aika taistelun pauhun. Niin kauan kun kuulet laineiden laulun. Ja ennen kuin sammuta, lietesi sauhun. Vielä on Kollaja kirkas ja kipinä kuohuu. Kulkija rannan ja soutaja selän. Vielä et lannistu, vielähän elät. Kollaja kestää, tuhosi aiomme estää. Siis purtesi kuohuihin tyrskyjä päin. Kunnian pelastat lapsilles näin. Et sinä kompastu valapattoon, jonka on häpeä katsella pirttisi kattoon. Kiitos ystävät. Se on tuon ihmettelyn taitoinen, se käypi Eerolle ja meillä kaikilla ei ole näitä lahjoja, ei voi mitään. Katteeksi käypi. Seuraava ohjelma taitaa olla sitten, jos minä oikein muistan, niin on täällä pietty arvontoja ja nuoleheittoja ja mitä muita on pietty. Ja nyt varmaan niitä aletaan jakamaan niitä palakintoja, että jospa katsotaan, kunhan tulee mulle vähän apuväkiä tänne, niin odottakaa pikkusen aikaa.